HT Collection viettää tänä vuonna 50-vuotisjuhliaan. Trendikkyys, toimivuus, mukavuus ja huoliteltu viimeistely ovat HT:n tuotekehityksen perusarvoja. Habitaressa esiteltiin HT:n juhlavuoden mallit. Slim divaanituoli ja partimallisto. Partisohvassa on massiivipuurunko ja irtoverhoilu, joka on saatavissa lähes kaikkiin HT Collectionin tuotteisiin. Slim divaanituoli on moderni nahkaverhoiltu tuoli, jossa on metallialat. HT Collectionin tuotteet ovat kotimaisia ja valmistetaan tilaustyönä, joten asiakas voi räätälöidä yksilöllisen ja juuri omanlaisensa kokonaisuuden hyödyntämällä moduuliajattelua ja lukuisia kangasvaihtoehtoja.